Slender motherfuckers. Slender. En mä tiedä mitä toi oli, mutta aivan sama. Nyt se on Slenderin aika. Jep, tää on yksi niitä pelejä, mitä mä en todellakaan haluais pelaa. No. Tätä te haluutte. Tätä mä teen. That's it. Eli make sense. Ja. Take a deep breath. Vedetään syvää Ei. Otetaan syvää henkeä. Henkeä syvää. Keuhko täältä ilmaa. Ilma on hyvä olla keuhkoissa, koska henki kiertää, parempi puhua. Tällä kertaa henki salpautuu. Mä tiesin, että siinä on lappu. Can't run. I'm not looking back. No. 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 Pitäisikö mun pikkusen pistää vielä ääni? Mä olen melkein täysillä, mitä näistä kuulokkeista tulee, joten pääsemme vähän fiilikseen tuota. Nyt, ja mitä pelättävää? Pelko on aroille. Ei ole mitään muuta pelättävää kuin pelko itse. Eli se tarkoittaa tuota aikaa. Kolme kivestä. Autatteko minua hetkisen tuota? Voisitte auttaa sen verran, että tuolla mä pystyn juoksemaan, joo. Kiva. No, no, siinä oli joku jätkä ja se oli mehtis. Puska Jussit, saatana. Run, run, run. Okei, mä löysin tien taas. Nyt mä kuulen tai ääntä. Ei, ei. Eli sen verran. No joo, ei mun periaatteessa tarvi selittää tästä pelistä. Kaikki tietää, mikä tää peli on. Ja tässä vaan täytyy juosta. Älä ikinä katso taakse. Älä ikinä katso taakse. Sen mä yritän muistaa. Älä katso taakse. Älä katso taakse. Älä katso taakse. Älä katso taakse. Tässä on vain tämmöstä epämääräistä tiiliseinää, jonka muurarimestari käsillään on muurannut ja käyttänyt ylimääräistä taastinsa. No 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 älä ikinä katso taakse, älä ikinä katso taakse, älä ikinä katso taakse, älä ikinä katso taakse. Miks helvetissä mä katso taakse? Siellä se näkyy, I can see you, motherfucker. Huh? What you gonna do? What you gonna do? Oh, another note. Ai niin, pelin tarkoitus. Collect eight pages, yes. 8 lappua. Mä en tiedä minkä helvetin takia mun pitää pyöriä mehtässä keräilemässä lappuja. Kun perässäni tuommoinen pervo. No. Mitä sä teet siellä? Sä olit mun takana äsken. No. Mitä sä teet siellä? Mitä sä teet siellä? Tuleeko se tänne päin? Ei se voi kävellä, se voi teleportailla. Et se voi kävellä. Miks? Juokse! Tää on oikeesti ihan karmea peli. Halo? Missä sä jätkä on? En mä näe sitä. Hyvä, että mä näen. Oikeastaan mä en tiedä, haluisinko mä nähdä sen vai en, koska missä sä jätkä oot? Hei, lappu. No. I'm fucked. I'm so. Joks. Mä en pysty keskittymään. Mä pystyn puhumaan sitä mun pitäisi.
syvän henkeä. Mä näin mökkikirjan. Mun täytyy juosta kyllä nopeasti karkuun. Mä juoksin. Oi, terve auto. Ole lappu. Mä oikeesti nauraa, jos mä pääsin sitä ekalla läpi. Halo? 6 of 8. I can do this, motherfuckers! I can see, I'm out. Juokse. 8, ei ku 7, what? No. 7, yksenä. Elä hengästy, juokse! Mä tunnen sen karmivan hengityksen mun niskassa. Jos mä nyt katon taakse... I'm dead. What the fuck, man? Doing that all that epilepsy shit. Mä olin niin lähellä! No, se oli semmonen. Ei, toista kertaa ei kiitos. Ei ainakaan nyt heti perään, mutta katsotaan tulevaisuudessa. In the future, maybe. Jees. Mutta tota, niin, siinä oli sitä. Ja, moro. Se oli, moro.